No terve, terve. Tällä kertaa mä kuvaankin täältä himasta tän sisäänjuontovideon ja itse asiassa vähän tossa välillä ehkä saatan selostaa jotain mitä on tapahtunut. Että nyt on täällä mun olohuoneessa, missä itse asiassa on myöskin mun toinen harraste eli DJ-jutut täällä näin. Jonkun verran levyjä tossa. No on tässä ehkä joku juttukin vielä täällä, mutta anyway, meillähän auton kanssa kävi silleen, että nyt kun saatiin vähän boostia ylös, niin alkoi pikkasen ahtoputket irtoilee. Tai no, ei varsinaisesti irtoilee, mutta vähän liikkumaan, niin ennakoivasti vähän rupesin laittaa vaijereita. Noin. Joo. Meillähän on täällä semmonen tilanne, että meinaa nämä ahtoputket tästä pikkasen lähtee liikekannalle. No itse asiassa tosta pikkasen näkyy, että on lähtenyt jo liikkumaan. Ja jostain itse asiassa tulee vähän öljyä ahtoputkistoon. En ole vielä tutkinut, mutta mikä se nyt on se pienikin määrä, niin sehän on tietenkin kun se änkeytyy tänne silikonien ja putken väliin pikkuhiljaa, niin sehän liukastaa sen väliin ja siitä se lähtee sitten pikkuhiljaa liukumaan aukipäin, kun joo, tämähän olisi oikein hyvä tähän. Noin. Ja toinen tulisi sitten tohon noin. Tänne on jo yksi tällainen viritetty myöskin. Nää on niitä jotain vanhoja, mitkä mulla oli edellisessä moottorissa käytössä. Ja tääkin ei muistaakseni pikkasen löysälle, mutta nythän tää on aika pinkää mutta ei oo liikkunut ulos. Et silleen ihan hyvä. Eri kaunis mikki hitsi tonne ja tää vetää tosta. Kelpaa. Varmaan pitää hommata jossain vaiheessa tähän kuitenkin sitten noin kunnon klämpit. Ja sit pitäis muuten olla hommattu. Joo, sitten meillä on täällä tämmönenkin pikkuprojekti. Katalysaattor, 3,5 tuumaa. Tämä laitetaan about tähän kohtaan. Katsastukseen vaaditaan, niin me laitetaan siihen katalysaattori. Kyllä. Yes. No niin, hyvä. No sitten pari päivää ennen Dynoon lähtöä käytiin vähän koeajolla autolla. No, mikä siinä ongelma? Kävi sit sillä lailla, että eka lähtö, missä vähän koettiin kaasua, nytkin loistaa. Totesin, että nyt on eri hyvä. Ei oltu edes vielä huippuväännön alueella. No ei mitään, siinä muutama kerran kokeilin, niin sit se yhtäkkiä alkoi taas pitämään. Mä epäilen kyllä, että se on saanut öljyä, koska mulla on tuolla koneen takaosassa jossain kevyt öljyvuoto. Ehkä se löytyy jossain vaiheessa sitten tässä talvella, kun on aikaa ehkä sitä etsiä. Mut siinä sivussa, kun vähän tutkailin flektien pyörimistä, niin huomasinkin, että perhana öljykenno mennyt halki. Tuli ihan reilusti öljyä läpi, että ei muuta kuin etsimään uutta kennoa sitten nopeasti. Kyseessä oli keskiviikkoilta, kun ajeltiin ja huomattiin tää kenno ja perjantai-aamuna oli jo piti pakata auto trailerille ja lähteä kohti Jyväskylää. Kenno löytyi. Lahdessa itse asiassa oli tämmönen CRT Pro Racing firma, sieltä löytyi itse asiassa ihan vastaavilla mitoilla oleva kenno. Käytiin se hakea ja vaihdettiin nopeasti päikseen. Se meni nopeasti, siinä ei ongelma, mutta se kytki jäi vähän miettimään, että miten se penkissä toimii. No, ei muuta kuin perjantai-aamuna auto kyytiin ja kohti Jyväskylää.
sitä yhtään, se on niin paljon paremmin. Pitää kyllä ottaa tästä vähän vartta pidemmälle. Joo, pitää ottaa vartta pidemmälle. Käytiin dynossa. 4.11 oli vähän harhaanjohtava. Mutta 3.94 maksimiteho. Enempää ei tuu. Periaatteessa lampada tossa 137 ja tässä se piirtää kans jotain semmoista. Joo, vakiopumppu pikkusuuttimet 394 651. Ihan ei mennyt 400 rikki, mutta ei ehkä mennyt autokaan rikki. Kaverin pikkuveli auto, niin siinä Kytkinhän siinä vähän luistaa, että juuri samanlainen virheellistä. katsottava sitten lisempää mitä tälle tekee. No, kuitenkin eka veto sillä softalla mikä oli sisällä, niin positiivinen yllätys, että oliko se nyt 392 heppaa mikä siitä tuli, niin ja joku 630-640 newtonia. Et se nyt oli tiedossa, että se vääntömomentti on aika pieni suhteessa tehoon, kun se on kuitenkin aika kierroskone, niin se huippuvääntö tulee niin korkealle kierroksille, niin se on vähän semmonen. No siinä me kokeiltiin muutama eri softaversiota. Ei meillä ollut itse asiassa muutama tunti aikaa muutenkin, kun se oli muutama muu asiakas päiväaikaan sovittu, niin joku 3-4 tuntia ehkä siinä käytettiin siinä penkissä sillä. Vähän ajettiin siellä varmaan joku vähän toistakymmentä vetoa. Niin. Ja sekin oli ihan hyvä, että kaikki verot oli 4 hevosvoiman sisällä. Pikkasen koitettiin lisätä syöttöä yläkierroksille, mutta todennäköisesti jäi ehkä joku kartta vielä muuttamatta, koska teho ei noussut enää tästä, missä se oli. Et nyt me jäätiin siihen maksimissaan, oliko siellä reilu 650 newtonia ja joku 394 heppaa. Mut ihan positiivinen yllätys, että siitä periaatteessa on hyvä lähteä virittämään sitten autoa eteenpäin. Tää oli vähän semmonen niinku pohjalukema, mistä lähdettiin liikkeelle. Niin nythän sinne voi laittaa sitten tuon viripumpun kiinni. Ja itse asiassa tämän penkin tarkoitus oli hakea katsastuslappu. Olisi tietenkin ollut ihan mukava joku semmoinen tasaluku, vaikka 400 heppaa tai 300 kilowattia. Mutta kuitenkin nyt jää sitten katsastuslappuun jää 290 kilowattia 6,5 nyt, niin se on ihan... joo, mulla ei nyt varmaan lähiaikoina mitään videoita tuloillaan, että hetken aikaa tässä keräilen voimia ja hoidan muita juttuja tässä ja koitan saada auton katsastettua. Et ehkä siitä katsastus, jos se menee hyvin, ehkä teen siitä jonkun videon, mutta todennäköisesti nyt saattaa mennä joku pidempikin hetki ennen kuin saan jotain videota aikaiseksi, mutta eihän sitä ikinä tiedä. Kiitokset kun olette ollut tässä tämän vuoden puolella mukana. Katsotaan mitä talvi tuo tullessaan. Ja jep. Kiitti, moi!